Moro. Sä oot Silkki. Hei. Pumpsala pum. Taas ollaan mestareita. Fiilis on ihan jees. Kisat oli ja meni ja ihan heti ei tullut päivitystä. Oli vähän väsynyt olo ja maanantaina aika kiireinen päivä duunissa, joten päivitellään nyt tää videoblokkailu nyt sitten. Eri paljon kiitoksia joka ikiselle, ketä seurasi hanketta, laittoi tuota arvauksen siihen kisaan, tulokseen ja paino kisaan ja tuota mä tarkistan vielä nuo kaikki arvaukset ja tuota, jos ei me nyt ihan kohdalleen saada, niin katsotaankin, että me sieltä laittaa voittajaksi. Siellä on tuotepalkinto paketissa metallin polvirätit, runnerätit, mitenköhän muuta siellä on ollut. Kaiken näköistä tuosta pientä settiä luvassansa. Se on sateinen tiistai-aamu ja tälleen. Kisat meni hyvin. Niin kuin mä sanoin viimeksi, niin meinasin ottaa sarjaa 20, 220, 230. 230 ei tullut. Harmittavan lähellä kyllä, mutta liikaa tällä kertaa. Nyt tuli ainakin huomattu se, että oma puntari näyttää liian vähän painoa. Joten let's pump it up, eli lisää ruokaa koneeseen. Nyt pitää vähän turvata, mennään kuitenkin alle satasiin nostaa sinne Euroopan mestaruuskisoihin, minne ei ole 4 viikkoa, vaan 3 viikkoa aikaa, joten tässä alkaa vähän niinku temput loppuu kesken, eli nyt pitää oikeesti saada painetta roppaan. Ei tässä. Odotin kyllä tota, täytyy myöntää, toki hienosti otti tota niin Hirvosen Hannu. 2.30 otti siellä. Vitsi, mä odotin, että mä näen varttitonnin osto häneltä. Meinaa, hän on tosi kovassa kunnossa, kun mä kattelin noita. Wow, keltainen Ferrari meni ohi. Niin, kato, kirkkona meillä asuu kauniita, rikkaita ja kosteita naisia. Niin, eli siis tuota, varttitonnin nostoa odotin näkevänen kovasti. Olisi ollut makeeta nähdä. En ole nähnyt tuollaista livenä varttitonnin nostoa täällä Suomessa. Sitten Tommi Pitkäsen. Siinä oli kyllä sellainen niin kuin potentiaalinen jätkä ottaa se, mutta ei ollut vaan Hannun päivä tällä kertaa. Otti kuitenkin kisojen kovimman raudan 2.30. Itse pummasin sen. Ding dong, ding dong. Ei onnistunut. Mutta tosiaan sitten siellä EM:ssä, niin siellä sitten niin tota, ei enää mitkään selittelyt auto. Siellä on vähän niinku maailman eliitti nostamassa. Siellä pitää olla tota, kovassa iskussa ja näyttää vähän pojille, mistä kana pissii. On tätä hommaa taas tehty tietysti nyt sellainen ihan oikealla asenteella ja pystytty jauhamaan taas tässä nyt sen viime loukkaantumisen jälkeen ehjiä treeniviikkoja. Jokseenkin nyt vähän ehkä liikaa keskitytty siihen peilikuvan kauniiseen olemukseen, mutta miksipä nyt ei olla vähän sellainen nostaja, että kyllä nyt vähän pykälät tuolta vatsarimpuloista näkyy ja silti vähän rauta jotenkin tuolla nousee. Mitäs tässä tämän kummempia? Niin kuin mä sanoin, niin mä tarkastelen niitä tuloksia, mutta jos joku nyt muistaa ulkoseltaan, että hän oli veikannut alun painoksi 90 kiloa ja 800 grammaa, niin ja nostetuksi tulokseksi 220 kiloa, niin nostako käden pystyyn nyt, sillä sinä olet voittaja, olet juuri voittanut mahtavan ruhtinaallisen metallin tuotepaketin. Vitsi tätä sontaa, mitä mä syönnän täältä suusta. Tätähän tulee niinku läpä. Eilen pitkästä aikaa kävin vähän meijerillä reenailemassa. Oli tosi kiva. Tosi kiva vähän käydä tuota kurkkailemassa tällaista maailman meininkiä, kun on ollut pitkään täällä Kirkkonummella. Oli kiva nähdä kavereita pitkästä aikaa. Ja. Siinähän se.
No mutta, hei tota, tämä videopäiväkirja ollaan nyt saatu päätökseen. Toki seuraavaankin lähdetään pitää tätä videopäiväkirjaa. Vähän fiiliksiä, treenejä, montaa treeniä siihen Euroopan mestaruuskisoihin ei enää keretä edes ottamaan. Mä laskin, että mä kerkeen penkkaamaan 3 kertaa vielä. Ja nyt sit tulee vähän hieman tota kyseenalaiseksi, teenkö mä ne ketjupenkkeinä, eli vielä niinku kehittävinä penkkeinä, vai otanko jo vähän niinku silleen, että tehdään itsevarmuutta tonne korvien väliin ja tehdään sellaisia niinku ihan oikeita rautoja, polkutellaan tuolla. Kun ketjupenkkejä tehdään, niin katsos, siinä se itse malmimäärä jää kuitenkin pienemmäksi ja se jää kalvaa vähän tonne korvien väliin, että nyt ei ole kuitenkaan salilla edes otettu esim. 2-30 tai jotain tollaista. Niin tota, sitten kun se pitäisi siellä ottaa, niin sitten se on vähän aina sellainen pieni kysymysmerkki. Mutta sitten jos tehdään itsevarmuutta ja tehdään vaikka ykkösiä, tehtäisiin ensin tuota ensimmäisessä reinissä 230 kiloa ja toisessa reinissä 240 kiloa. Niin se olisi tietysti aika kovaa. Mä en usko, että mä hirveästi pystyn enää kehittämään tässä muutamassa reenissä itseäni. Muuta kuin hakee vaan sellaista varmuutta vaan siihen tekemiseen. Nyt huomasin sen, että alaslaskut on tosi hitaita ja varovaisia. Se on toisaalta ihan hyvä, mutta toisaalta paha. Se kun tosi varovasti ja hitaasti laskee alas tangon rintaan, niin se vie tosi paljon energiaa. Mutta taas toisaalta, kun se tulee hitaasti ja varmasti siihen just siihen, mihin sä sen haluat laittaa, niin ei tule loukkaantumisia eikä tota, niin, juurikaan tällaisia perseen nosteluja. Hei, minä saavun juuri työpaikalleni. Täällä on hiljaista, melkein 100. Kovassa on ihanan stressi päivä. Mutta ei se haittaa. Tää on tätä. Ongelmanratkoja Jokinen kuittaa, lopettaa. Seuraavaan kertaan. Kiitokset vielä joka ikisille, ketkä olitte mukana tässä hommassa. Olkaa myös mukana Euroopan mestaruushommassa. Pistäkää kysymyksiä, pistäkää kommentteja. Over and out.